Avas-kodit, viihtyisää asumista. Tavoitteenamme on löytää sinulle sopiva koti. Omanlainen koti syntyy itselle tärkeistä asioista. Olipa sinulle sopiva kotiyksiö tai isompi perheasunto. Alavuudella on rauhallista ja turvallista asua, mikä tekee kaupungista houkuttelevan niin nuorten, lapsiperheiden kuin eri-ikäisten henkilöiden keskuudessa. Meidän asunnoissa on tilaa kasvaa ja viihtyä. Asumisasiat hoituvat helposti verkkosivujemme kautta, kuten asunnon hakemisen ja vuokrasopimuksen allekirjoittamisen. Meidän tavoitteemme on tehdä sinusta onnellinen kotonasi. Kiitämme yhteistyökumppaneitamme. Asiakaspalvelumme auttaa sinua kaikissa asioissa, jotka liittyvät asunnon hakemiseen ja asumiseen.